Moro vaan kaikille, Jami taas täällä ja tervetuloa 390 tilaajan spesiaaliin. Tänään me pelataan Minecraftia. Tässä pitää aluksi kerätä tätä puuta. Tää saattaa vähän lagia, mutta se on teidän netistä johtuu, se ei johdu mun kuvausohjelmasta tai mitään. Miten tätä puuta saatiin, perkele? Eihän tästä tuo yhtään mitään. Näin jotenkin se piti tehdä. Ehkä piti... Oi, mitä hittoa? Niin näistähän saa maitoa, kun näitä lyö. Siis tää on ihan... Mä tapoin se. Nää... Tehän mikä se on? Koti... No eihän se meni, joo. Voi paska. Ei! Tapoin creeperin. Tarvitaan... Oho. Oli tarkoitus yskästä, ei aivasta. No, mitä? Creeperi tää oli. Creeperi! Ei tullut kaktus, oli creeperi. Voi perhana. Oi, että. Hehe, pränkki. Ai, mitä helvet. No, se video taisi olla sitten siinä. Moro. In their tongue, he is Dovahkiin. Dragonborn.